jo aiemmista putkista chili-videoista tuttu Nekkomon on tänään maistamassa chiliä. Tässä oma tuotettu tuolta kivasta pusikosta Bolivian Rainbow hedelmä. Kerrohan siitä mielipiteesi. Se on pieni ja punainen. Se on pieni ja punainen. Mutta minäpä syön sen. Mikä sun kommentti tästä? Tämä oli kokoisekseen verran melko tulinen chili. Olikin noin pieni. Täytyy käydä hakemassa lasillinen maitoa. Ei tarvi. Ei se, sentään niin se, tulinen. Se ei niin tulinen ollut. Mikä se olisi arvosana näin? Näin pieneksi chiliksi, niin tässä oli todella paljon kaikkea makua ja tulisuutta. Saa arvosanan 8 asteikolla 4-10. Ja tämähän on NS annuumiksi kai sanotaan, ja ei pitäisi olla niin maukas kuin taas tulinen. No oikeastaan tää oli sama makuna kuin ne sille, mitä me käytettiin siinä pizzassa silloin aikoinaan. Mutta... No sehän oli Bolivian bonsai, että sehän on ne, se oli varmaan aika päin. Samaa laatua sille. Kyllä vaan. Tää oli ihan hyvä. Se on mielipide. Se on mielipide, hyvä.